Okei, mä olen ranskan kielen opiskelija Turun yliopistosta ja mä oon opiskellut ranskaa nyt siellä toista vuotta ja sit mä oon yhteensä opiskellut ranskaa noin 4 vuotta. Ja aloitin tosiaan aikuisena ranskan kielen opiskelun ja mulla ei ollut tämmöistä odotusta, että mä opiskelisin yliopistossa ranskaa, vaan mä aloitin ranskaa vähän niinku harrastuksena ja mielenkiinto kieltä kohti sitten ja kulttuuria kohti rupesi vaan jotenkin niin kuin kehittymään tosi nopeasti ja motivoiduin opiskelemaan paljon. Ja sitten tie johti tuonne yliopistomaailmaan. Se on eri tarina, siihen menisi paljon aikaa. Mutta mun lapsi syntyi 2 vuotta sitten ja mä ajattelin, että hänellä mä puhun ranskaa. Ja puhun niin paljon kuin osaan. Ja ajattelin tehdä tämmöisen niin kuin pienen tutkimuksen siitä ja pistän vähän asioita mieleen, että miten se kielen kehitys ja se kielen omaksuminen niin kuin tapahtuu hänellä, kun minä puhun itse vierasta kieltä hänelle, ranskan kieltä, jota mä en itsekään osaa täydellisesti, mutta puhun sen, mitä osaan ja katson, miten se meidän kommunikointi luonaa. Joo, nytten tehdään pieni testi. Mä laitan tuohon lattialle erilaisia esineitä. Semmoisia esineitä, mitkä on jo tuttuja. Mitä mä oon hänelle niinku puhunut ja itsekin harjoitellut niiden nimiä. Ja miettinyt, että miten minä kysyn ja miten mä vastaan. Se on niin sanotusti luonnollista, mitä nyt sit vaan tulee suusta. Että sitä ei olla harjoiteltu sen enempää. Näin kaksi vieraan kielen puhujaa ja oppijaa ja omaksujaa tekee tämän testin. Okei, ei muuta kuin menoksi. Okei, Amelia, donnez-moi mon livre. Oui, merci. Amelia, où est ton livre? Oui. où est le téléphone de Mélisse? Oui, c'est ça. Ta sœur, oui. Où est la petite cuillère? Cherchez. Oui, merci. Où est le cheval? C'est ça. où est ton bébé? Oui. Merci. Super. Où est le chat? Non. Oui. Le chat. Hey, donnez-moi de chaussures. Merci. Qu'est-ce que c'est? Où est le chouchette? Donnez-moi. Merci. Où est le train? Oui. Tchoukou, tchoukou. Tämmönen testi. Mä oon yllättynyt. Hän ties aika hyvin. Ja oikeastaan ties kaikki ja reagoi aika nopeasti siihen, että mitä mä kysyin. Ja hän tavallaan tunnisti sen, että missä se on se esine. Ja aika mielenkiintoista on kyllä. Ja sen lisäksi se, mitä mä teen, niin kun, tai itse miten käyttäytyy tavallaan sillä kielellä, kielen kanssa, niin toiminnoissa, eri toiminnoissa ja siirtymissä, niin mä pyrin käyttämään sitä kieltä. Puhun suomen kieltä hänelle kyllä, mutta vähimmissä määrin. Elikkä monessa asioissa niin mä pyrin aina toimimaan sillä ranskan kielellä. Ja esimerkiksi tämmöisiä tilanteita on ruokailut, iltatoimet,
esimerkiksi suihkuun mene, peseytyminen, ulos meneminen, vaatteiden pukeminen, niin niissä tilanteissa mä yritän puhua paljon ranskaa. Ja sitten mä käytän ihan kääntäjää itselle ja etsin sanoja, jos en itse tiedä. Ja sitten muodostan niistä lauseita ja sitten sanon hänelle. Ja monesti kun itse kun opiskelen ranskan kieltä, niin huomaa, että oma passiivinen sanavarasto on enemmän mitä se aktiivinen. Eli silloin kun mä en tiedä jotain, niin mä etsin ja sitten mulla tulee aina se, aa, tää onkin tuttu. Ja sitten se tulee tavallaan aktiiviseksi. Eli mä huomaan tässä omassakin kielenkehityksessä, että tämmöiset perusjutut, mitä mä hänen kanssa aloin käyttämään aluksi, niin nyt ne alkaa olla semmoista arkipäivää itsellä ja ne tulee tavallaan tosi helposti ja luonnollisesti omasta niin sanotusti suusta. Eli musta tuntuu, että se passiivinen sanavarasto, passiivinen tietoisuus, niin tälleen kieltä käyttämällä, niin mä huomaan sen, että se tavallaan arkipäiväistyy koko ajan. Ja aina kun oppii uutta, niin siinä menee jonkun aikaa, että se alkaa tulemaan tuolta suusta ulos. Ja esimerkiksi refleksiivipronominit on tämmöisiä, mitkä alkaa helpottumaan, jos nyt ajattelee niitä semmoisia ranskan kielen haastavampia juttuja itselle just siirtymisessä ynnä muissa. Ja kun puhutaan vähän menneestä aikamuodosta ja silleen. Mutta tämmöinen testi, joo. Mielenkiintoista. Lapsi voi omaksua myös vieraan kielen siten, että vieraan kielen opiskelija sitä puhuu hänelle. Ja isä, joo, isä puhuu lapselle. Jees. Mutta. Mitä johtopäätöksiä tästä nyt voisi vetää? Kai tästä voisi jotain johtopäätöksiä vetää. Ainakin sen, että lapsella on kyky omaksua vieraskieli, vaikkei vieraan kielen puhuja olekaan natiivikielen puhuja, vaan Turun yliopiston ranskan kielen opiskelija. Okei, merci d'avoir cette vidéo. Au revoir, bonjour.